Talvisota alkoi Ilomantsin rintamalla 30.11.1939 neuvostojoukkien 8. armeijakuntaan kuuluvan 155. divisioonan joukkojen hyökkäyksellä rajan yli Ilomantsin Mekrissä ja pohjoisempana Iljanvaaran alueella. Neuvostotykistö ampui Mekrin vartioston läheisyyteen 30 granaattia kello 8 alkaen ja kello 8.30 ensimmäiset miehet ylittivät rajan Mekrijärven itäpuolelta. Ensimmäinen tulikosketus suomalaisten ja venäläisten joukkojen kesken tapahtui Korkeavaaralla, Livusvaaran itäpuolella. Siellä suomalaiset tuhosivat noin 40 neuvostosotilasta. Hyökkäyksen ensimmäisenä päivänä neuvostojoukot etenivät Iljanvaarasta Pahkalammelle ja Mekristä Liuvusvaaraan. Perääntyvät suomalaisjoukot sytyttivät Liuvusvaaran talot tuleen iltayöstä ja perääntyvät seuraavan aamun mennessä Näätäsuolle. Suomalaisjoukot perääntyivät Pahkalammen vartiostosta Roukkeen särkille, jonne ne jäivät asemiin. Livusvaaran Näätäsuolta suomalaisosastot joutuivat perääntymään 2. joulukuuta Suutulammen särkälle saakka. Sinne oli rakennettu puolustusasemat juuri ennen talvisodan syttymistä. Joulukuun 3. päivänä Pahkalammelle edennyt 155. divisioona ja sen JR-786 joukko-osastot etenivät Vuottoniemelle. Liuvusvaaran suunnalla taistelleet 155 divisioonan JR-659 sekä JR-436 pataljonat etenivät Sulkujoelle. Sulkujoella käydyssä taistelussa kaatui talvisodan ensimmäinen suomalainen sotilas Ilomantsissa. Hän oli enolainen Evert Nuutinen, joka sai osuman alarajaan ja menehtyi tuliasemassa. Perääntymisen aikana Nuutinen jouduttiin jättämään Sulkujoen tuliasemaan. Kuolismaasta erillisen pataljonan joukot perääntyivät 4. joulukuuta edelleen Möhkön suuntaan. Perääntymisen aikana joukot räjäyttivät Kuolismaan, Luovenjoen ja myöhemmin Möhkön maantiesillat. Möhköstä jouduttiin luopumaan illalla 9. joulukuuta, koska neuvostodivisioonan komppania oli päässyt etenemään Poikolanmäelle ja yritti laittaa suomalaisjoukot mottiin Möhkössä. Möhkössä erillisen pataljonan joukot perääntyivät Oinassalmelle aamuyhden 10. joulukuuta mennessä. Joulukuun 10. päivänä Kuolismaan suunnalla edenneet JR-659 osastot saavuttivat Oinassalmen alueen. Tässä vaiheessa Oinassalmella olleet joukot olivat päässeet Petkijärven harjulle tehtyihin asemiin ja hyökkäys pysäytettiin Oinassalmen alueen. 2. seuraavana päivänä suomalaiset yrittivät vallata Möhkönkylän takaisin, siinä onnistumatta. Neuvostojoukkojen komissaari Krainov määräsi ilman 155 divisioonan komentajan lupaa JR-436 ja JR-659 joukosta irrotettavaksi 2 pataljoonaa. Niiden tehtävänä oli edetä Karpanjärven ja Karpansuon kautta suomalaisjoukkojen taakse Taivallammen alueelle. Osaston komentajaksi Krainov määräsi JR-436 3. pataljoonan komentajan kapteeni Koslovin. Koslovin osasto lähti 13. päivä joulukuuta 1939 etenemään Karpanjärveltä kohti Taivallammen pohjoisrantaa ja Muokoniemen kangasaluetta. Lumessa rämpinyt osasto saapui aamuyöllä 14. joulukuuta Taivallammen ja Siitarin alueelle sekä Muokoniemen alueelle. Koslov määräsi, että aamuyön tunnit ollaan metsässä ja osa neuvostomiehistä yritti kaivaa jonkinlaista suojaa kylmää viivaa vastaan.
Nämä edellä mainitut kaivamisäänet kuultiin Taivalammen särkällä ja siellä tehtiin hiljainen hälytys särkällä oleville joukoille. Tässä vaiheessa Taivalammen särkällä olleista suomalaisista osa pakeni luvatta Ilamatsin suuntaan. He kohtasivat tervaruukilla Eversti Ekholmin, joka oli tulossa aamuyöllä Oinassalmelle. Hän pysäytti pakenijat ja kysyi, minne te olette menossa. Kun Ekholm kuuli, että Taivalammen alueelle oli tulossa vihollisosastoja pohjoisen suunnasta, hän määräsi kaikki alueella olleet työvelvolliset ja tykistön miehet siirtymään välittömästi Taivalammen särkälle. Samalla pienen Kuikkalammen rannalla levossa olleet ensin erillisen pataljonan miesten avuksi Eversti Ekholm haali Ilamatsin kirkonkylältä sotilaita. Aamulla 14.12.1939 kello 8.30 oli tervaruukilta menossa hevosa kolonna viemään ammuksia ja ruokaa Oinassalmella oleville etulinjan joukoille. Kosovin miehet avasivat konekiverillä tuleen maantiellä kulkevaa kolonnaa kohti. Tulen avauksessa ei tullut henkilötappioita. Taivalammen ja Pohjalammen särkillä asemissa olleet suomalaiset avasivat tulen Kosovin pataljoonia kohti. Tässä vaiheessa havaittiin, että Taivalammen takana oli tulossa suurempi porukka venäläisiä maantielle. Raskaat taistelut jatkuivat läpi yön aina 15. joulukuuta 1939 saakka. Aamulla kello 10.40 venäläiset joukot oli lyöty. Suomalaiset joukot saivat tuhottua reilun vuorokauden aikana pääosan Kosovin pataljonan joukosta. Kapteeni Rautasalon komppania vangitsi 15.12.1939 Taivalammen alueelta 35 kylmettynyttä venäläistä, ja loput elonjääneistä venäläisistä pakenivat väsyneenä takaisin Karpanjärvelle. Taistelussa haavoittunut kapteeni Koslov lähetettiin saattamaan pataljoonan lääkäri ja 15 miehen avulla Ravajärven ja Särkkijärven kautta Petkeljärven suuntaan. Matkalla Koslovin osasto pysähtyi tauolla Syväjärven koillispuolella olevalle särkälle, jonne samaan aikaan saapui Petkeljärven suunnasta alikersantti Pynnösen partio. Suomalaispartio avasi tulen Koslovin partiota kohti ja taistelun aikana kaikki venäläiset saivat surman. Kosovin partio tuhottiin Särkkijärvellä 16.12.1939. Taivalammen taistelu päättyi suomalaisten voittoon. Ja Krainovin suunnitelma motituksesta jäi toteutumatta. Taivalammen taistelua voidaan verrata 12. joulukuuta 1939 Tolvijärvellä tapahtuneeseen Eversti runtatti Pajarin voittoon. Neuvostokomentajien suunnitelma oli molemmissa taistelussa sama, motittaa suomalaiset ja lyödä mottiin jääneet taistelijat molemminpuolisella hyökkäyksellä. Nostan Taivalammen taistelun saman kategorian Tolvijärven taistelujen kanssa. Olen käynyt molemmilla taistelupaikoilla useita kertoja ja maisemat niistä ovat samanlaisia. Taivalammen taistelualue sijaitsee Ilamatsin kunnassa Kuuksenvaaran ja Oinassalmen puolivälissä. Tervetuloa tutustumaan Taivalammen ja Oinassalmen taistelupaikkoihin Ilomantsiin.